Suoraan edessä. Messä siihen. Katsois, mä pääsen tähän vähän taas. Renkaat ensin ja sitten, tai jos pääset ampuu kuskia, niin anna mennä, mutta... Älä nouse seisoon sitten. Varattomat, sitten mä ammus sua takaraan. Mä en pysty ampumaan muuta kuin seisoon tämmöstä. Ai sä ootkin seisolla, Joona, ei Ei kun, en oo seisolla, mä oon polvella. Okei. Okay. Joona, en mä osu sua, jos sä siitä nostit suoraan. Hei, shh, hiljaa. Olen huononnut, kun ne tietää meidän auton paikan. Voisin väittää. Pitäisikö sun lähteä sillä autolla ajelemaan jonnekin? Se pitää tehdä nyt, tai sitten ei ollenkaan. Mä otan hei irti tuolla autolla. Dobra. Joo. Mä siirrän sen tonnekin kavalan toiseen reunaan. Onks Lassi kattelee sinne harjalle? Hyvä. Mistä ampuu? Mistä ampuu? Toinenkin ampuu siinä harjalla jossa. Vittu muuhun osuun. Ei vittu. Anna, menet sinne ruumiilles vaan takaisin, ei mitään hätää. Onat tähän kavalaan.